sähköisten kirjoitusten rakentelu taas valmis. Huomenna tiistaina on sitten aamulla, kuinka monesta nyt onkaan jo, niin tässä nyt oli toi haasteena vähän tää koronajuttu ja 2 metrin välejä pitäisi noudattaa täällä, mutta kyllä se tänne nyt juuri ja juuri mahtui. 46 kirjoittajaa on sitten maksimissaan täällä. Se on tässä nyt kuormasimulaatio menossa ja elikkä niin testataan sitä, että verkko kestää ja niin edelleen. Vähän varakoneita on siinä muutama ja kuulokkeita ja varalla muutama. Ja nykyään on nämä läppärit niin ohuita, niin perinteinen verkkokaapeli liitäntä ei enää niin mahu, niin tarvitaan tämmöinen adapteri sitten, jos tarvitaan kiinteätä verkkoa, niin kuin näissä kirjoituksissa tarvitaan. Ja tämä on nyt sitten niin valmis. Itse pystytyksessä meni parisen tuntia. En yksin ollut, että meitä oli täällä mitä viisi henkeä tekemässä tätä. Mutta kuten tuossa todettiin, niin aika pysyy aina samana, mutta väki vähenee. Joo, se on sitten huomenna H-hetki aamulla. 9:00 alkaa kirjoitukset, niin sitten on syytä kaikki toimia. Siinä oli työpäivän avaus. Mutta nyt sitten ollaan kotona ja pitäisi kasata tää penkki. Joo, täytyypä se raahata tuolta ensin työpaikalle. Joo, sopiikohan toi nyt vähän paremmin toi
sen verran tiukkaa tekee, että täytynee löysätä vielä noita niin, täytyy jättää ruuvit siihen vielä uudet. Tässä on toi selkänoja vielä.
Joo, siinähän se sitten olisi. Se saa nyt kuivua vielä yhden yhden tai kaksi vuorokautta vielä. Ennen kuin vie ulos sitä, niin täytyy vielä kiristää noi runkopultit tuolta. Ja nyt tuli toi selkänojakin suoraan, kun se oli vinossa. Oli niinku vissiin tehtaalta saakka tai onkin niin. Nyt se on suorassa. Semmonen se nyt sitten olisi. Siinä on kesäksi istumapaikka verstaan eteen. Todennäköisesti. Toi sininen maali, toi metallimaali ei ole kyllä mitään kaikkein parasta pensselin kanssa. Se on vähän semmonen Mirandolia sadoteksi, kun se nyt oli, niin on paljon parempia. Mutta kyllä sillä ihan kuitenkin ihan hyvää pintaa tuli sitten. Kyllä siinä sitten joo pannukahvit juo tai oli sitten millä tahansa keitetty, niin ehkä tässä ei pannukahvia keitellä kesällä, kun voi tulla vähän kuuma. Mutta noi urat, mitkä tässä on, niin nehän kerää vettä kyllä sitten, että ne kun vesisateella, niin enkä mä usko, että toi jos nyt yhden kesän menis tossa noin, sit vois vaikka vaihtaa joko komposiittia tai sitten sitä kyllästettyä tavaraa siihen. Niin. Mutta nyt mennään ainakin yksi kesä näin. Kyllähän siihen, jos siihen vielä lakan laittais päälle, niin sitten ehkä kestäis pidempään. Mutta joo, se nähdään sitten kesän jälkeen, miltä se näyttää.